Hyvää päivää. No niin, kaivos etenee kovaa vauhtia kohti konkurssia. Joo. Saa nähdä, koska tulee konkurssi. Ei hätää, veronmaksajat voi pelastaa sitten. Kysytään Pekka Perältä sitten. Pekka Perältä neuvoja, miten saadaan homma kotiin, ettei itselle tule tappioon. Tai Jyri Häkämies voi tulla myös neuvomaan, että jos vaikka myytäis halvalla se norjalaisille se kaivos. Joo, katsotaas mitä täältä löytyy. Otetaas tosta. Toi on helppo tosta. Tosta on tosi helppo, niin kun se etenee tosi nopeasti, mutta sit tuolta. Niin, eli tonne se on nyt edennyt, mutta se oli tosi hidas. Toi on tosi hidasta tonne, pintakerrosta, se on tosi hidasta. Mut nyt tästä, jumman kautta se menee nopeasti. Tälleen vaan, se menee kuin tanssi. Joo. Juu, en mä tiedä. Ei oikein oo juttu tuulio. Ei oo ollu nytte juttu tuulella pitkään aikaa. Ei. En mä jaksa tässä höpöttää. Mä oon kyllä täällä siis kaivannut, mutta mä en niinku oikein nyt jaksaa Ei oo moottoriturpa, niin ei sitä keksi. Se on harmi, kun tullas lähemmäs, ettei tarvi huutaa. Se on harmi, kun mulla on niinku, mä tykkään kuvata. Intoa on niinku kuvata paljon, mut sitten kun ei perkele, kun se mitä täältä tulee, niin se siinä olisi vähän vielä tsemppaamista. Sitten taas joku, kenellä on moottoriturpa, niin taas se ei välttämättä kuvaa niin, tee niin paljon. Menee niinku väärinpäin. Mulla pitäisi olla moottoriturpa, niin sit se olisi. Se on sääli, menee niinku tavallaan hukkaa se into. Tai vähän, toki nekin, se voikukkameri onhan sekin, se on niinku hienon näköistä, mutta ei siinä ole mitään järkevää, semmoista oikeasti mitään järkeä niissä jutuissa. Mä en vaan keksi mitään, niinku missä olisi järkeä jotain. Ja sitten ne asiat, mitä onhan nyt tietysti järkeviäkin videoita, mutta kun kaikki asiat on jo puhuttu, niin mistä sitä puhuu? Se on sitten kertausta. Se on vaan sitten
aina samat asiat uudestaan. En tiedä. Mutta olisi kyllä tietysti se, tai no sanotaan, ei nyt, eikä se mikään salaisuus ole. Tai sitten se yllätys menee, mutta ei sille voi mitään, kun mä en tiedä. Elikkä se risuukko, semmonen oma versio siitä. Mutta siinä pitää puhua kovalla äänellä. Tossa vittu traktori vetää tossa noin vähän matkan päässä. Mä en uskalla täällä huutaa kovin paljon. Tai huuta, mutta siis silleen... Se pitää puhua kovalla äänellä, muuten se ei ole... Mut katsotaan, jos se traktori vaikka tosta häipyisi. Se on aika kauan jo veivannut tossa, niin kyllä se joskus loppuu. Jos se vaikka tosta lähtisi pois, niin sit voisi yrittää tehdä semmoisen risuukko-videon. Tallahas se edition. Ja mä haluan just tehdä sellaista niinku viihdettä, enkä mitään... En mä haluu jostain asiasta puhua välttämättä hirmu välillä semmosikin, mutta... Mun mielestä ei YouTube oo oikein semmonen... Mun mielestä YouTube on enemmän viihdettä. Mä haluisin ainakin... Välillä kun mä katon YouTube-videoita, mä haluun viihdevideoita myö enemmän. Siellä on vaan sitten... Siellä on vähän... Jengi tekee vaan semmoset niinku... Puhutaan jostain tylsistä asioista. Mä haluun viihdettä, saatana, enkä mitään... Tavallaan Niilokin puhuu, nehän on tosi tylsiä aiheita, mistä se puhuu. Mut se olisi taas Niilo on Niilo. Mut jos se olisi joku nobody ja puhuisi ne samat asiat, niin en todellakaan kattoisi niitä videoita. Ei ne ole mielenkiintoisia. Puhutaan vittu pyykkien ripustamisesta. Kiinnostahan helvetisti.